Da aici, ap. Voi vittu! Osuuko se flashi teihin kaikki? Joo. Tuossa vasemmalla, se pitää clearaa. Heitä sinne vaikka stunni. Nyt me. Muista katsoa sinne oikeelle. Nyt pitää nyt heittää se stunni ja sit katsoa sinne oikeelle ja samaan aikaan mennä sit vasemmalle. I know what must be done. Sekin oli siellä oikeella. Niin, sen takia se piti katsoa sinne ja samaan aikaan kyllä stunni, koska stunni on varmaan mennyt ohi jo siellä vasemmalla, kun sä meet sinne. Niinku, sä odotat. Se on vähän niinku flash, se kestää sen, no, sekunnin. Ups, en tarvii, se oli vahinko. Kusutin teitä. Kaikki. Siis. Tästä on vaan 3 kutia tätä. What the heck, I'm right here. Mulla on se. Last player standing. Spike down A. Hei, mä en ehtinyt tulla sieltä. Mä kuulin, että se neonkin tulee sieltä. Ei, mä olin 26. Vittu paskaa se. Me mennään välillä B. Ei, te ette säästänyt sille, että saatte kunnon aseita. Mä aina olen kunnon aseita. Yksi ei saa, mutta yksi saa sieltä nyt se varmaan ostais. Voitti mut Aresio tuolta. Jaha, miksi te sinne menitte? Sinne. Ah niin, voi vittu. Totta, se on siellä. Bylys. Yksi olisi voinut mennä vaikka TP. Mutta olette 2v2. Silleen, että kannattaa mennä silleen lähellä toisiaan. Totta, kaukana toisistaan. Ei, säät odotella aika vähän vähissä, kuten pitää vielä ottaa saitti haltuun. Siinä on spektrejä ja niillä oli varmaan jotain aseita. Ulti. Näit mausteit, jos lyö, niin niistä lentää noit. Noo. Aha. Aika täydellinen lähtötavaraan. Aliskalla on vaan pistooli. Reloading. Takanakin on joku. Miten muka päätös ottaa?
Vai kato taakse. Please do not mistake my smile. I take this all very seriously. And then that. They are so dead. Ottakaako mun taakse? Mulla on yksi koti. Menkää saitille. Se on siellä tuolla takana. Chamberi on jossain, en tiedä. Sitä yksi ei mene saitille. Oi, sä juokset tolla lähellä. Ah, se on ulti. No. Enemy remaining. I have the spike. 30 seconds left. Looks like I must destroy. Enkä. Skrr. Ei, se heitti molin. Ota vaan orbi. Ota vaan orbi. Eikö sulla on jo? Sulla on jo. No sulla on jo, sulla on jo. Se Phoenix on siellä jossain siellä. Niinku meidän oikea. Mennään. Me tapettiin. Phoenix on jossain. Mikä kaos! Aika hyvin osu päähän tol jutskalla. Time to stop back up. Pistäsin. Tolla jutskalla. Jutskalla. Kuoliks äsken, Ruusu? Mitä? Kuolinko? En kuollut. Eli tai M. Nostan sit täydet noin abilityks, mun menee overflow rahas. Reloading. Shoot them. Always works. No shit man. You want to play? Let's play. On tää BL. Tuu pukottaa. Älä vie, anna tätä ulti. Nyt voit. Nice. Tää. Ai vittu, tuu vuoden Ruusu, mitä sä odotat? Pysähdyi. Et sä pysähdyi, tai sä, mitä tässä tapahtuu? Missä pitossa on tässä? Kuolella se on se spiki. Ei oo hyvä sportteroi. Me ottaa muoppi. Siinä. Ei, soitettu. Ah, se ei ollutkaan. Ai, tää maassa uuden oppiva. Tää oli hyvä, kun sä ajat puukotat sen auki, niin mulla soppisin varmiin.
Kuka se ainakin on takaa, niin se kuolee. Sun mitä arvoisu tullut, että sä odottelee. Mitä sä odottelet? Postia. Lintikka joo. Sage don't care. Nailed him. Barrier clear. Enemy B. Reloading. Enemy spotted B. Hi! I'm pissed! Aha! Sorry. Welcome to my world. Se on se nurkan takana. Eliminate. Kiiriks. Sä olet silti jäädä, mutta me ei hakea sitä. Me olet paikki. Mä tunnen heittämään se tuohon. Spikeen! Me piiloon! Okei, sä voitit sen. Sä olet tunnen heittämään se vaan tuohon spikeen, ei varmaan enää saanut sitä. These guns we use are okay, but I will also bring my own. No offense. Ei vittu, enpä tota halunnut. They are so dead! They are so dead! Säkin vois lähteä ultaan, ruusut. Sä oot vähän huonossa paikkaa. Tosin tulee ketään vastaan siellä, mutta... Forward! Oho. Lähevä ulta. Alishakin voi sulta. Ei vittu! Noi kakkapyllyt. Kun toi heittää ton. Onko enää ampunut laukaustakaan? Free target practice. I'll take it. Saapa. Oho, ruusu 800. Holy poopi. Pyhä kakka, joka tukki kain. Putkiston. Ei kun mikä se oli? Ison viemäriputken. Mikä joo, se oli? Ne avaa se vittu siellä kadulla. Kunnon operaatio mennessä. Hyvä kakka. Jaa. Holy doodoo. Voisiko te duellistit heittää flashia tai jotain, niin päästään tänne? Ei. No ei sitten. Päästään tänne saitulle. One enemy remaining. Oi vittu, silläkin kunnon ase. Pushatkaa sitä. Sillä on oppi. I got your back. Just, you know, from the front. Miks mä haastan tuolla pistoolin? Mä luulen, että sillä oli vaan pistoolin, kun ampui mulla vaan pistoolin. Go. Nyt sillä olikin spektre. Se kusutti. Tommonen piirustus. Niin on siinä tommonen kala. Pyrst.
Neon juoksee mua pakoon täällä. No, tuolla seinä. Tulee. Täällä on Neon versus Neon taistelu. And I won! Täällä. Hän raivat tie... Mikä sinne oot menossa? Se on tiedä todella sikakaukaa. Miks sä olet sinne menossa? Sä olet kierrä tonne, missä toi kuoli nytte. Hän menee. Sä olet raiva itel tietä, kun pommi alkaa olla loppumaisillaan. I got confused. Fusion, why is our Kansas... Kansas is... Ruusu, osa juttuja jo. Oho. Miks sä... Osta mulle toi. Kiitos. Ole hyvä, Kerttu. Kuka ei pitää jäädä koheraa toisiaan. Aha, miten se tappoi jonkun? Kun se on seinä. Miten se tappoi? Missä se Viperi oli? Missä se Viperi oli? Miten se tappoi toi jonkun? Se Viper hengaili siellä putkessa. Joo, mutta on tuupissa. Joo, mutta miten se tappoi ketään siellä, kun siinä oli seinä välissä? Onks mä ammuin mun vaan opilla sinne? Mut sit siellä olikin vaan seinä. Mikä toi nauru oli? Viper. Kulu. Onko sulla tää abilite? Pystytkö sä fläsää? Ei, mulla on vaan tää vitu seinä. Spike planted. Reloaded. One enemy remaining. Vittu, se ampuu läpi tosta. Kakkapylly. Missä se oli? Aika hyvin se ainakin toi juttu. Takana. Mun piti mennä siihen lähelle, mä sanoin, että NYT nyt, kun se ovi aukesi. Sori. Mut Kerttu selvis sen. Hei, miks toi yksi meidän lähti? Jopa la seuraavaan roundin, mä saatiin orbi siihen tilalle. Joka on vähän perseestä. Nimittäin ei oo kovin hyvä vaihtokauppa. Koska vaikka me saadaan nyt kunnon aseet, niin se ei riitä. Koska se on yksi miehistä kuolee, niin nekin saa kunnon aset. No ne oli vaan juoksi tänne. Why though? Alku ollut kolme. Mä nyt tulee, mutta ei tullut spikeen. One enemy remaining.
Siinä se oli. Siellä se oli. Moulti. Haluu joku aseen. En mäkään. No mä olisin voinut heittää vaan. Mä en sotan damakäs. En mäkään. Mutta monta tapoit äsken. En oo yhtään, kun en mä ehtinyt nähdä yhtään vihollista. They are so dead. B. B? Joo. Aliska tuli takas, mut sit se ykkää tän. Oi vittu, just kun mä katsoin toiseen suuntaan. Joo, ne on kaikki täällä. Joke's over. You're dead. Apua. Ei mitään hajua, mä kuulen, että yks on tuubis. Se varmaan kattoo tänne. Jos sä ois näet se. Tää hiilahitteli hetkeen. Enemy remaining. Ei, tossa on mukaan! New fat, new tactics, keep it fresh, yep? Ottakaa joku tee. Mulla on yks kautta seitte. Mä voin nostaa. En tolle osta mitään, kun toisaan ei osta sieltä. That works. Sun kaasin teelle, jos tossa on noin 20 osaa, niin nyt ei ole. Joo. Sen verran, mitä mä kerkeen tästä. On aika hiljainen. Teiskit sagee. Me teleportit sisään toista. Spike down A. Spike down, moi. Mistä teet kerttu? Se oli ruusu. Sä sanoit, että se menee teleportista. En mä tiennyt, että se kuuluu noin kaukaa tähän. Joo, kuulee. Spike planted. Last player standing. You flash as mut. Jaa, koko. Get ready. I go fast. Tähän mä nyt sitten ostaisin. Joo, Lisa tuli takaisin, ei saatu sitä. Joo, se jep. Tulee joka kierrokselle, tai niin joka toiselle. Tai nyt kuitenkin vaan käyttää. Sitten kuitenkin lähtee menee, se ei kuitenkaan tee mitään. Reporttaa se ihan vittu vaan. Mitä vittuu? Tota 17 sagea. Mä reporttaan sen nytte. Lolla, mitä vitu loosereita! One enemy remaining. This was fucking hilarious! Match point! That was funny! Kävi. No, ensin me stunnailtiin toisiamme Neoninkaan ja sitten se heitti siihen sen juoksu suoran. Ja sitten mä vaan ammuin sinne ja sitten mä sain sen tapettua. Sitten yes.
sit mä jäin vaan seisoo siihen nurkkaan, kun mä kuulin, että siinä niinku muitki. Sitten noitten Sake laittoi woolin siihen. Mä olin just se woolin päällä, niin se nosti mut sinne ylös. Mä pystyin vaan ampuun ne kaikki. Kun on taas B. Ainakin täältä kuuluu ääni. Vittu! Nyt se oli nopea vikolle. That's done. Oh. Spike down B. Tulee sieltä ylhäältä sit sen. Viper on alla. Ei oo, se vaan nosti sen seinän, mikä oli on. Oi, oi, oi! Oh. Last player standing. Okei, toi oli vähän Welcome to my world, Spike Chanty. Eka siis ihan vitun näytti kaksi headshottia. Ja sit tuli toisen. Mä en kuule, hei. Mä en kuule, onko ääni. Mä haluan, että ei voittaa tää. Mä en mitään abiliteitä tänne. Oli toinen oikein. Oli toinen. Viper. Kyykki siellä omissa myrkyissä. We know the drill. Kyykkiä. Stick to your walls and then try. Kyykkiä. Ei. Sen main ability on pyyhkiä. Tuu tänne, teen kai tänne B:lle, koska... Tuu. Tänne ne lähinnä pushaa koko ajan. Tai tulee... Miten tehdään? No, jää sille puolelle, älä kurkkaile ihan turhaan. No ei mä kurkkailekaan. No, mä näen, kun sä haveet haastat sinne ihan koko ajan. No ei, kun ne tulee. Sit mä ammun niitä. Vittu kun toi Alicia. Joke's over! You're dead! Joke's over. Here we go! Spike planted. Vittu! Perseen reikä, mitä se on? Rest. I'm going to the shield. Next! They are so dead! Missä se on se neon? Missä se on se neon? Tiiä. No one else could do this. Vittu siinä oli takana. They should give up now. Hitto. Oli nopea. Voi vittu. Bella. Ei vittu. Meni ulti turha. Spike planted. Enemy in attacker spawn. Siihen, mutta so ei ole ihan laihempi kuin mitä mä kuvittelin, saatana. Kun mä katsoin siihen vasemmalle, että siinä johtui tää, sit tota... Ai se... Mitä vittuu vandalin päähän? Kun no... Tietti. Jep, se teki pikalaihdutus. Se on siinä. Ui, se pääs. Nyt se kurkkailee. Verona! Clock sticking!
Jep. Vittu, miksi se tulee tähän? Tai siis mi... Eiks tää niinku... That's a good spot. Kuka lähti? Nightbot. Aa, totta. Ah, nyt se liikkuu jopa toi. No näköjään. B. Back off. Vittu. You will not kill my allies. Aha. Sekin vielä. Spike planted. Standing. Näin tulee vielä tasoja. Yep. Siltä näyttää. On niin paska tää mun ase. Ei tuu kertaakaan tänne alle, nyt kun mä oon kukaan täällä alla. Sitten kun mä tulin sen B:lle kerran, niin sen tulikin tänne alle. Ei ollut siellä. Äsken katsoit minimappia, siinä näkyy kaikki tyypit. Ne on... Ne ottaa päätti. Pääntää, ota defusee! Mä en osunut siihen. Mä olin... Was that important? Defenders win. Aio! That's how we do. Olipa siinä. Niissä nyt sit tuu vaihi pelattu tätä No sä olet No voi paska. Mä kysyn siltä, että haluuksä? Niin, koska sit jos se ei edes halu, niin sit tota. Onkohan kekoalla heila nyt, kun sä oon näin busy nykyään? Ei pitus. Oho, vitsa rekordi. Oho, kertoo, toikin tuli tähän rekordiin mukaan. Oh shit, mä linkkaan tämän videokekolle. Se oli vitsi. Ei ollut. Ei ollut. Ei ollut. Okay.